Moi, eli mulla on pari viikkoa sitten tuli sellainen lukijakiinteistö, josta voisin puhua vähän skottiaksenteista, joten nyt mä teen niistä kustella. Eli nyt ekana mä haluan sanoa, että mä en puhu skottiaksenttia, mulla on siitä vaikutteita, mutta mun aksentti on yhdistelmä suomen aksenttia ja etelä-englannin aksenttia tai RPtä, eli toisin sanoen BBC-englantia. Ja sitten toinen ero, mitä mä haluaisin sanoa, että tämä on nimenomaan postaus skottiaksenteista, koska tosi mä luulen, että on vain yhtä tyyppiä skottiaksentteja, jos ei ole Skotissa asunut. Se ei pidä paikkaansa, että mä oon niin kuin, mitäs toi näin? North East, eli mä oon Koillis-Skotlannista, ja Aberdeenissa puhutaan Dorikia, joka on nyt oma kielensä melkein. Ja siinäkin on ero, että minkä vahvuinen on Aberdeenin kaupungissa ja mitä on sitten taas maaseudulla. Ja sitten jos noita vertaa sitten vaikka Glasgown aksenttiin, ne on tosi erilaisia. Eli nyt tällä kertaa mä kuitenkin puhun siis standard Scottishista, mikä siis on standardisoitu versio niistä aksenteista. Eli se on vähän sama kuin RP tai Standard English on englannin puolella. Ja tosiaan, koska mä en puhu tätä aksenttia, niin mä en osaa kaikkia lausua ihan oikein, että mä koitan tehdä parhaani siinä. Ja mä samalla sitten vertailen sitä tuohon niin kuin mulle tutumpaan aksenttiin, eli etelä-englantilaiseen. Ja tosiaan toikin on vähän tämmöinen laaja käsite, koska mä nyt tarkoitan enemmän se, että mun aksentti on about tunti tuosta etelään ehkä, about sitä aluetta, mistä mä oon saanut vaikutteita eniten, eli Brightonia ja sellaista. Ja mä haluan vielä viimeiseksi tässä ennen kuin aloin höpöttämään enemmän aksenteista, niin sanoa siis, että niin kun aksentilla ja dialektilla on pieni ero, tai dialekti on niin mulla. Että esimerkiksi siis mä puhun RP-dialektia, eli siis mitä tarkoittaa, että mä käytän niin kuin kieliopillisia rakenteita ja sanastoa RP:stä, eli Received Pronunciation, mikä siis on tosiaan se BBC-englanti. Mutta mun aksentti taas on tosiaan yhdistelmä skottia, englantia ja suomea. Eli siis mä voisin puhua Pohjois-Irlannin dialektia, mutta mulla voisi olla vaikka etelä-afrikkalainen aksentti. Et siinä on sellainen ero, että dialekt on niin kuin aksentti plus sanasto, kielioppi, bla bla bla. Ja aksentti on tosiaan vaan miten sä lausut asioita. Okei, cool. Ja katsos, tuossa on nyt 3 minuuttia mennyt pelkästään tuohon höpöttelyyn. Mutta mä nyt puhun ensin kahdesta, mitkä liittyy konsonantteihin. Verrattuna Standard Scottishiin ja Standard Englishiin. Eli eka semmoinen selkeä on, että skottiaksentti on roottinen. En tiedä, onko toi suomen kielen sana. No, se on joka tapauksessa englanniksi rhotic. Eli mitä se tarkoittaa on se, että viimeinen R, tai sitten niin kuin R, jonka jälkeen tulevaan konsonanttitavussa, niin se lausutaan. Ja sitten taas toi niin kuin Standard English, niin se on non-rhotic, mikä tarkoittaa siis sitä, että sitä R ei lausuta. Esimerkiksi, että mä puhun tosiaan sitä niin kuin englannin aksenttia, niin mä lausuisin esimerkiksi sanat vaikka car. Niin, no tuossa nyt oli se, miten niin kuin lausuttaisiin Jenkeissä tai Skotissa, niin se car. Mutta jos mä lausun etelä-englantilaisen aksenttia, mä saisin tuon autosanan, mä saisin car. Tai card, olisi mun card. Joten se eka ero on tosiaan siinä, että skotin lausut on R siinä, mutta jos sä puhut englantilaista aksenttia tai vaikka mun mielestä Australiassa on sama juttu, niin sit sitä R ei lausuta. Totta kai siis jos on tavun etuosassa, niin se totta kai lausutaan. Ja siis englannissa se ei niin kuin pidä paikkaansa. Niin kuin, no siihen on poikkeuksia siis silleen, että
jos sä kirjoitat mirror, niin se kirjoitetaan kahdella, ja tuon mä lausun taas skotlantilaisittain. Niin ja englantilaisittain se olisi mirror. Niin siinä toi keskimmäiset R, niin sehän kirjoitetaan kaksois-R:llä ei mirror. Mutta se R lausutaan, koska sä et lausu sitä. Eli periaatteessa siinä olisi se sääntö, että sitä ei lausuttaisi. Niin kun, mutta koska siinä on se, koska siis kukaan ei sitä lausu sille, että mirror, niin sen takia se on vähän poikkeuksellinen. Eli siinä tavallaan se ekan tavun viimeinen R ja sitten se toisen tavun ensimmäinen R äänen, niin se tuo periaatteessa niin kuin yksi sama ääne, niin sen takia siinä keskellä sanalla lausutaan se R ihan normaalisti. Mutta tuossa taas huomasi, että jos sä olisit skotti, niin sä lausuisit tai puhuisit skotin aksenttia, niin sä saisit mirror, mutta koska mä puhun etelää, niin mä saisin mirror. Ja noita on miljoona niin kuin esimerkkiä tuosta R:stä. Mutta tuossa nyt on muutama esimerkki, eli car ja mirror verrattuna card ja mirror. Ja sitten toinen on niin kuin sanen which lausuminen, ja mä siis noita, ja sitten se konjunktio. Ja mä, kun puhun taas etelää, niin mä lausun ne just noin kuin mä äsken sanoin, eli niiden välillä ei kuulu mitään selkeää eroa. Mutta jos mä olisin Skotlannissa, niin siinä olisi ero. Eli se noita lausuttaisi ihan samalla tavalla kuin Etelä-Englannissa, eli which. Mutta sitten siihen konjunktioon tulisi pieni h-äänne, mitä ei semmoista niin konsonanttiyhdistelmää ei löydy niin kuin englannin puolelta, tai voi löytyä pohjoisosasta, mutta no, ei eteläosasta ainakaan löydy, eli se olisi niin which. Ja tosiaan sanon, että lausun tosi huonosti näitä, joten sorry, mutta jotain tuon tyyppistä. Eli niin kuin which, verrattuna sitten which. Vokaalien pituudesta kun puhutaan, niin siihen on sellainen herra on A.J. Aitken kehittänyt semmoisen Scottish Length Rulin, mikä siis käytössä siis se selittää niin kuin ihan taulukkona, että minkälaisia äänteitä on skottimurteissa ja niiden pituuksia ja missä kohtaa ne on pitkiä äänteitä ja missä ne on lyhyitä. Ne on usein, että sitten jos on niin kuin soinnillinen konsonantti sen jälkeen, niin yleensä se on pitkä, mutta siinäkin on poikkeuksia. Mutta mä en nyt siihen rupea enempää menemään, mutta siis tiedoksi siinä on siis pituuseroja, mitkä ei aina päde ihan samalla tavalla etelän aksentteihin. Eli esimerkiksi sana pull, vetää, ja sitten sana pool, eli niin kuin uima-allas tai allas, niin tuossa on selkeä pituusero. Mutta sitten jos puhut skotlannin aksenttia, niin siinä aika helposti siis siinä on pieni ero, mutta se kuulostaa aika samalta, ja siis tätä en osaa kunnolla matkia, mutta se olisi lähes sitä pool. Ja tuossa huomaat, niin se ei kauheasti mitään pituuseroa ole. Ja on näitä muita semmoisia. Tässä tulee myös se toinen ero, eli tuossa on paljon vähemmän diftongia, eli niin kuin semmoisia äänteitä, missä niin kuin yksi vokaali muuttuu liukumalla toiseksi, niin niitä on paljon vähemmän skotlannin aksentissa. Tässä on nyt esimerkki siitä pituudesta ja myöskin siitä diftongittomuudesta. Eli jos mä sanoisin etelän aksentilla face, niin kuin kasvo, niin sitten skoteissa se olisi fes. Eli niin kuin, se on tuossa lyhyt, koska S on soinniton. Ja sitten se on vielä tosiaan, koska tuolla ei ole sitä, ei ole olemassa se ei diftongia, niin sitten niitä tulee pelkkä e. Eli sitten se olisi verrataan sanaa phase. Sori, mä nyt artikoin kauhean niin kuin ylitehden, koska mun mikrofoni ei meinaa ottaa noita äänteitä, mutta siis phase, eli niin kuin vaihe. Niin sitten taas
niin Scottish Vowel Length Rulein mukaan se lausutaan sitten pitkänä äänteenä, koska se on soinnillinen ääne. Sitä voi siis kokeilla, kun jos teette sitä ääntä tästä ja koska tähän, niin sitä alkaminomenon tai tästä niin kun kohtaa, kun kokeilen sen tuntee, että se surisee, eli siitä tiedät, että se on soinnillinen. Niin sen soinnillisuuden takia se lausutaan fez. Ja tuossa toivottavasti kuuluu toi mun soinnillinen äänne. Mutta joo. Se on niitä semmosia pääpiirteitä, mä tosiaan pahoittelen, että mun aksentti ei vastaa skotlantia. Olisi tosi kiva niin kun pystyä sitä enemmänkin niin matkimaan sillä, että kuulostaisi tosi luontevalta. Mutta jos esimerkiksi haluaa katsoa Glasgown aksentista esimerkkiä, niin voi katsoa vaikka koomikkoa Frankie Boyle. Se on tosi loukkaava ja mun mielestä on kyllä vähän huonoa makua osoittava koomikko. Mutta se on nyt ensimmäinen, jolla mulle tuli mieleen, jolla on tosi vähän semmoinen länsiskotlannin aksentti. Mutta jep, siis seuraavaan kertaan. Moikka moi!